tuolla imurin kanssa täällä Ylitorniossa. Mä oltiin mun pleikakin sinne mukaan. Niin, ja kato se Black Ops 2. Niin, on niin. Black Ops, joo, ja tärkeintä. Tämmönen minulla on. Newton 2025. Becky Agent. Ei se haittaa. No, ja sama. Mutta nyt mitä tärkeintä, nyt on taas imuroimaan. Tää on vähän sinne mikit tonne noin ja pustikin sinne ja sänkyt on hieno. No niin! Poltaa! Imuroida sit. Viikon imuroida. Imuri on teidän. Ja mitä paitsi? Hyvä ees. Nyt ootko sä töissä niin? Piti ottaa ES mukaan, saa ottaa ilmaiseksi mukaan, kato. Sai ES ilman. No, ihan sama. Voi kärpsykä persereikä. Minun iskäni oli vanha suutari. Ampeli kukkia isälleeni. Hei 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 hei. Minun iskäni oli suutari. Ampeli mekkoja kaikille. Kaikki kaupungin ihmiset kiinnostuvat sistäni suutarista. Iskäni oli myös laivan kapteeni. Siellä se oli kova mies merirosvoaluksessa. Kaikki mei nappiin, kunnes hevonen iski paskan poltu. Pääki kuoli, pommi räjähti alastosta. Hei!